Näyttöön perustuva päätöksenteko hoitotyössä tarkoittaa sitä toimintaa, mitä hoitoalan ammattilaiset käyttää hoitoa koskevassa päätöksenteossa, niin että potilaan toiveet on huomioitu ja hoitoympäristö ja hoitohenkilöiden kliininen kokemus on otettu huomioon. Hoitotyön ympäristöni oli leikkaussali, jossa lähinnä aikuisia leikopotilaita. Potilaat siis tulivat aamulla kotoa ja jäivät osastolle leikkauksen jälkeen jatkohoitoon. Potilaat pääsääntöisesti nukutetaan ja pääosa tehdyistä leikkauksista olivat vatsan alueen leikkauksia. Tai näihin leikkauksiin minulla oli lupa olla mukana ohjaajani kanssa. Steriilileikkaussali ympäristöhoitajineen ja välineineen on paljon tutkittu aihe. Aseptiikka on kehittynytkin vuosien varrella hurjasti. Myös tarkistuslistat ovat todettu hyviksi, joilla on parannettu potilasturvallisuutta. Siinä tarkistetaan kaikki leikkauksen kannalta tärkeät asiat, kuten esimerkiksi henkilöllisyys, leikkausalue, lääkitys, allergiat, leikkaukseen valmistautuminen. Viime vuosina on kuitenkin tutkittu, miksi leikkauksen jälkeen 50–90% potilaista ovat alilämpöisiä. Tämä aiheuttaa merkittäviä haittoja potilaalle, esimerkiksi painehaava, sydäninfarkti, sepsis, infektio ja pneumoniariskin, jopa kuolemanvaaran, ja ei ainakaan paranna potilastyytyväisyyttä. Asiasta on tehty HOTUS-suositus. Aikuispotilaan normotermien ylläpito perioperatiivisen hoidon aikana kannattaa. Ennen leikkausta potilas voi saada lämmitetyn peiton, mutta leikkauksen aikana potilas kun on nukutettu, hän ei voi itse vaikuttaa, miten pysyä lämpimänä. Siksi hoitohenkilökunnan on seurattava otsaan sijoitetun anturin antamia lukuja. Usein potilas makaa leikkauspöydällä iso osa ihoa paljaana. Alle voi olla asetettu lämpöpatja ja päällä osittain voi olla puhallettava peitto vaikka ylävartalon päällä. Huuhtelu ja suonen sisäiset nesteet ovat myös lämmitettyjä. Kävimme koko leikkausosasto vuorotellen pienissä ryhmissä Tiiu Kovalaisen järjestämässä koulutuksessa tästä normotermien ylläpitämisestä leikkauksen aikana. Tiiu on osa tätä HOTUS-suosituksen tekijätiimiä ja työskenteli osastolla osana hoitotiimiä. Keskustelimme koulutuksessa, mitä on todettu ja miksi näin on tehty. Kokemusta löytyi, kuinka joskus lämpöpatja onkin epähuomiossa jäänyt laittamatta potilaan alle ennen leikkausta. Sitä ei kyllä saa laitettua kesken leikkauksenkaan. Ja eri materiaalit puhutti, kun jotain lämpöpeittoa oli halvemmalla hankittu eikä ollutkaan yhtään hyvä. Koulutuksen tarkoitus on parantaa leikkauspotilaiden hoidon laatua ja potilasturvallisuutta sekä ehkäistä hypotermian aiheuttamia komplikaatioita ja vähentää niistä johtuvia kustannuksia. Vaikka monta checklistaa käydään läpi leikkaussalissa, niin tämän normotermian ylläpitoon halutaan painottaa yhä enemmän. Oma check kohta siis tällekin. Siksi kaikille järjestetty koulutus on ollut tarpeen. HUSissa pidetään kyllä koulutuksia hyvinkin ahkeraan tahtiin. Käytännössä hoitohenkilökunta saa ajankohtaista tietoa. Heillä on omat opetushoitajat ja säännölliset opetuspalaverit.